Viikko sitten oli vielä ihan talvinen keli. Lunta tuli 30 senttiä ja oli pakkasta ja puita pystyi ajamaan kelkalla vielä maastosta. Nyt oli pari lämmintä päivää ja melkein helteessä käytiin täällä Koillismaallakin. Ja lopputuloksena on se, että lumi on aika lailla hävinnyt ja järvi on toki vielä jäässä. Kyllä tässä nyt siltä näyttää, että viikon päästä päästään ehkä jo tuonne järvelle sitten verkon lasku. Tämä oma ranta on näin alkukaudesta otollinen paikka kalastukselle, kun tässä on tämä oma lahti semmonen, että tässä on aika paljon tuommoista karikkoa ja matalaa vettä. Ja tämä länsipuoli tästä rannasta varsinkin on todella matala ja tarkoittaa sitä, että se sulakin aika nopeasti tuo jää tuosta pois. On sitten mahdollista ensimmäisen verkot sitten laskea. Railoja on tuossa jäässä jo jonkun verran, että näyttää siltä, että jäältäkään ei kovin paljon ole. Elikkä Kitkan rannalla ollaan. Ja Kitka on näitä Suomen suurjärviä. En muista mikä oli se järjestysluku, mutta olisiko ollut jossain siinä 15 paikkeilla. Ja pinta-ala tällä järvellä on yli 204 kilometriä. Ja komea on kyllä järvi. Täällä on isoja selkiä, isoja syvännealueita. Mutta sitten on paljon myös sitten tämmöistä matalaa. Sanotaan, että 4-6 metriä vettä. Ja Kitka itse asiassa on Suomen suurin säännöstelemätön järvi, eli täällä ei sitten mitään vesivoimaa tai muuta ole. Ja on luontainen taimenkanta ja luontainen harjuskanta. Toki taimenta tuki istutetaan reilusti, että se luontainen lisääntyminen taitaa olla aika heikkoa täälläkin. Kalavetenä tämä on todella mielenkiintoinen. Tässä ei tule pätemään samat lainalaisuudet niin kuin monella pienellä järvillä, joissa esimerkiksi istutetaan siikaa ja muuta. Tämmöiset niin kuin perinteiset lainalaisuudet, kun esimerkiksi se, että kala pakkautuu helteillä sitten syvimpiin monttuihin, niin ei täällä kyllä Kitkalla sitten päde. Että näin ei täällä tule tapahtumaan. Varmaan johtuu pitkälti siitä, että tämä vesimassa on niin suuri, että se tavallaan niin kuin se vesimassan lämpötila ei käyttäydy samalla lailla kuin jossain pienissä järvissä, joissa se viileä vesi sitten on siellä. Viileä hapekas vesi on sitten siellä syvänteissä. Tämmöisellä isommalla järvellä kalastaminen, niin se ei tosiaankaan ole sitten sitä, että kun verkot laitetaan tuonne järveen, niin joka kerta sieltä sitten Pietarin kalansaaliita saadaan. Ja tämä on enemmän semmoista kokeilua ja yrittämistä ja monen kertaan niin jäädään tyysti ilman saalista ja sehän ei haittaa mitään sekään. Onpas tullut siihen tosiaan iso railo jo. Ihan sulaa kohta. Tässä on vettä ihan tuommoinen reilu puoli metriä. Että täällä urheilemassa nyt ollaan. Mutta joka tapauksessa niin on semmoisia ajanjaksoja, niin kuin tämä ihan alku kesä, että silloin kun esimerkiksi ahven on aktiivinen, niin silloin ahven saalit saattaa olla ihan hyviä, mutta eivät nekään varmoja. Kyllä tämä semmoista aktiivista mieltä vaatii tämä kalastaminen täällä. Eli tästä lähtee tämä meidän ranta sulamaan. Purkuoja, joka tuo vettä tähän rantaan. Ja sitten tämä lahti on tästä tuonne saariin saakka niin hyvin matala ja kivinen.
kun aurinko alkaa paistamaan ja nuo kivet alkavat paljastumaan, niin sitten tämä jää alkaa tästä löysäämään ensimmäisenä. Ja toivottavasti tähän pääsee jo sitten viikon päästä ensimmäisiä verkkoja virittelemään ja päästään katsomaan, että alkaako sitä ahventa ja siikaa tulemaan tästä omasta rannasta. Saalin saaminen sinänsä ei ole mitään varmaa koskaan täällä, mutta mukava sitä on yrittää. Hienosti teeret kukertaa vielä toukokuun puoliväli. Komea on konsertti. Laulurastas laulaa taustalla. Hieno aamu, vaikka on pilvinen. Kyllähän verkkokalastus jakaa mielipiteitä voimakkaasti. Varsinkin vanhempi kansa pitää sitä oikeastaan niin kuin ainoana oikeana kalastusmuotona. Kun taas sitten osa on sitä mieltä, että se on enemmänkin tämmöistä ryöstökalastusta, jota pitäisi oikeastaan mieluummin kieltää kokonaan. Toivottavasti nyt sitten ainakin tämän jälkimmäisen ryhmän ihmiset olisi valmiita omista näkemyksistään tinkimään. Ainakin sen jälkeen, kun näkevät, mitä se oikeasti on sitten.